Tää ilta, seuraava aamu, mä ja Otto ollaan ilman mitään. Tässä on kaikki mitä meillä on. Mulla on tää takki ja mä toivon vähän lämmittää. Jos yöllä vielä paistaa samalla lailla aurinko, niin ehkä ei oo kylmä. Se on just näin. Mut tässä on rehellisesti. Mulla on vähän nälkä alkaa olemaan. No mullakin, mä oon syönyt vaan aamupalan tänne. Ja meillä ei mitään, tässä pitää varmaan jotain pulloa alkaa keräämään. Varmaan. Eli minä ja Otto ollaan Tampereen keskustassa ilman mitään ja meidän olisi tarkoitus selvitä 1 yö. Mutta ekana meidän pitää kuitenkin saada ruokaa. Katsotaan miten meille käy. Huomenna 6:00 loppu. Eli 6:00. Mutta rehellisesti mä oon nukkunut viimeinen aika huonosti. Mä haluan tänään nukkua sillä jonkin verran. No sitten pari tuntia. Mä en vaan tiedä oikein mitä tässä pitäisi tehdä. Että... Jos niinku eka yrittäis saada sitä rahaa, sit ostaa ruokkaa. Mutta jos me kerätään pulloja, niin me tarvitaan muovipussi. Se on totta. Eli ensimmäinen tavoite on muovipussi. 3 leipä. Yöpaikka jää mysteeriksi. Mutta lähdetään tuohon niinku keskustaan tuohon Hämeenkadulle. No vaikka. Ei ollut pulloja tuolla. Seuraava roskis. Ei kato. Musta tuntuu, että noita ei saa ottaa. Ensin mä otan yhden. Ensin kysytään lupa. Onko mä kysyn? Morjes. Onko paha, jos tosta ottaa pari pulloa? 2 pulloa. Ottakaa 2. Selvä, kiitos. Let's go, 40 senttiä. Ei, mutta hei, muovipussi vielä. Se on kyllä totta. Mutta mä saadaan se jostain. Tässä ois. Hyi saatana. Ei ehkä sitä. Mietitähän uudestaan. Toivottavasti kukaan mun kaveri ei näe tätä. Mun tehdään tää sniikisti. Tos... Oh. Onko se että? Tää näyttää potentiaaliselle. Se vois olla. Joo, vittu. Joo. Laittaa roskista. Tyhjää täynnä. Ei. Iso pettymys. Lahja taivaalta. Hyi vittu tää haissa. Hei! Ei! Se oli lähellä voittaa. Hei, pullo. Mitä? Pullo. Tässähän rikastuu. Paljon meillä on jo? Onks tää 15 senttiä? Joo, ei kun 50 senttiä. Terve! Mä itse spottaadaan tässä, jos löytys kolikoita. Täällä ei taida olla kolikoita tosiaan. Täälläkään ei muuten oo kolikoita sitten. Ihan nyt tiedät. Täälläkään ei muuten oo noita kolikoita sitten. Joku päivä, jos mä kerään tarpeeksi pulloja, niin mä saan tämän. En mä edes kehtaa koskea siihen näiden pullojen kanssa, mutta joku päivä mulla on tämmönen hieno Mercedes-Benz. Mutta vielä. Mulla ei edes rahaa näihin, mutta näihin mä kehtaan koskea. Tässä voisi olla hyvä unipaikka, menisikö? Toimisiko tää teidän mielestä? Ei näyttää räppärille tällä hetkellä. Tätä näyttää sille jokin albumin, ehkä. Coverille. Jep. Just näin. Menisikö tää unipaikasta? Menis. Sure. Joku tyyny tähän vaan nyt aika hyvä. Näetkö sä mitä mä näen? Let's go! Kattokaa näitä! Stacks on stacks on stacks. Paljon rahaa. Meillä on 65 senttiä. Nyt tulee semmonen jäätävä äänitehosta, jossa tulee että money tai semmonen. Let's go! Onks se ehjä? Kyllä tästä saa. Hei, onks tässä kolikoita? Mä tiedän. Vastaan tulee sanoa meille ei. Täten ei täällä oo kolikoita. Olemme päässeet cash out paikka. Elikkä Prisma. Let's go. Nyt sen näkee. 50. 70. 80 senttiä. Ollaanko tyytyväisiä? Ollaan. Onko sitten kassalle? On. Meidän saldo on nyt 80 senttiä. Tää on aika hyvä. Tunti ehkä 80 senttiä. Eli 2 tuntiin 2 euroa. Eli meillä on 4 tunnin päästä about 3 leipää. Hei, mennään katsomaan muuten 3 leipien hintoja, niin tiedetään tarkalleen. Onko siinä?
Kinkku juusto kolmioleipä, euro 53. Meillä on nyt 80 senttiä. Toi kertaa 2, 3 euroa, 6 senttiä. Ja me ollaan aika lähellä. Me ollaan aika lähellä. Äijä, oliks sulla se panttikortti? Tai panttilippu? Ei. Eikö se oo sulla? Se on sulla. Joo, se on mulla. Joo. Se oli mulla ei. No. Ei mitään, me ollaan takaisin nollassa, mutta mulla on legit visio. Ok. Eli ei katulla oleta. Me tarvitaan vaan pahvia ja tussi. Ja me tehdään paska freestyle siitä ihmisestä rahaa vasta. Oota, mä annan sulle näytteen. Elikkä sun nimi on Nikke. Joo. Nikke. Tää on aika sikke juttu. Mitä me tehdään täällä? Mä oon pelkällä päällä. Täällä on hyvä, me on hyvällä säällä. Nikke, joka oli poika. Mulla on nimeltään Soika. Onko kysymys? Paljon sä heittäis tästä räpistä meikällä? Jos mulla olisi rahaa, niin mä voisin antaa sulle 3 euroa. Nice. Mutta mulla ei oo, niin sä et saa mitään. Ok. Tai saat seuraavan pullon, mikä me kerätään. Nice. Mutta tiedätkö mitä Nikke? Mä äsken pränkkäsin sua. Tiedätkö mitä? Mulla on lippu tallella. Meillä onkin 80 senttiä, käydään nyt palauttaa ne. Moro. Mulla on ylläri. Tässä on... Paljonko tossa on rahaa? Paljonko siinä on? 40. Mä oon vasta mennyt jälkkäri. Eikö se aika hullu? Eikö sulla ollut tehnyt mieli jälkkäri? Onkohan toi ihan tarpeellinen kuitenkaan? En mä tiedä jälkkäri, toi on kyllä niin paska juttu kuin olla ja voi. Katsos tää on varmaan pahaakin. Ei jos siis se on oikeesti hyvä. Onko? 40 senttiä. 40 sentin makutesti. Oliko vörtti puolet meidän rahoista? Pitääkö mulla rehellinen? Joo. Mä oon vähän vihainen sun. Mä voisin yrittää sitten, jos et sä halua. Mä en oikeesti ehkä kestä sitä, että me nukutaan tänä aikaa ulkona. No, mulla on vähän silleen univelkkaa, niin mä vähän mietittää tää juttu. Jätetty tälleen niin nätisti mulle tähän. Ja vielä kauniille paikalle. Tai siis aika likaista vettä toi, mutta 30 senttiä. Äijä, tiedätkö mitä tehdään aina vesilähteillä? Heittää kolikoita. Onko paha, jos joku on yrittänyt saada tätä onnea ja meikä hakee ne täältä? Niiden onnen koliko. Mä ehkä näen 10 senttiä, mutta se on ihan sikaa kaukana. Haluatko sä sen kolmioleivä? Vittu 10 senttiä! Legit oli, kato, mitä helvettä. En mä nyt ajatellut, että kukaan tänne heittää. Mulla on Tampereen keskustassa, mutta legit 10 senttiä ilmasta rahaa, let's go. Gameplan. Kerro. Tuossa näkyy ihmisiä vastarannalla aika paljon, että ihmisethän on yleensä rahaa. Niin, ja mä väitän, että niillä voisi olla tölkkiäkin tuolla. Mun mielestä me voitais yrittää myydä tanssiesityksiä, mutta me vaan tarvitaan pahvia ja me voidaan... Vai pitäis mennä vaan myymään, että hei, haluatteko te tanssiesityksiä? Niin, tossa on ensimmäiset uhrit. Tossa vasemmalla. Ok. En mä kehtaa kysyä. Haluatko nää ruokkaa? Moro! Me tehdään kaverin kanssa tämmöstä tyhmää haastetta, että meillä ei ole rahaa. Haluatteko hienon tanssiesityksen ja jos teillä on jotain kolikoita taskun pohjalla, niin tää voi olla pelkällä tipillä. Me tehdään se tanssi ilmaiseksi, mutta jos te tykkäätte, niin mitä enemmän tykkäätte, niin sitä enemmän saa sijoittaa. Paljon teillä on tölkkejä? Onko 3 tölkkiä tarpeeksi meidän tanssiesityksestä? Onko tässä treidi? 3 tölkkiä. Jos Otto tanssii teille. Joo, siis me voidaan myös vaan ottaa ne tölkit. Oi, että kiitos, ihana. Jes, pidän nämä meidän stashilta. Nikke, toi oli musta ihan kiusallista. Ai, oliko? Palautetaanko nää? No muistahan enemmän, jätetään siihen ja palautetaan myöhemmin. Joku vie nää vielä. Me Oton kanssa nyt grindataan ihan hulluna ja katsotaan mitä me saadaan aikaiseksi. Musta tuntuu, että ainakaan mun myyntipuheella nyt ei myyty tanssia. No ei, mutta ne oli hyviä tyyppejä, niin ne antoi pantteja. Niin ihan hyvä. Hyvä alku. Ok, nyt meidän visio on siis se, että me mennään tuohon toiselle puolelle. Tuolla missä on ihan sikana ihmisiä. Ja katsotaan siitä, että pullot ja sitten käydään palauttaa ja katsoa paljon meillä on. Musta tuntuu, että me ollaan aika lähellä. Moro.
Ei teillä olekaan tyhjiä tölkkejä. Mä katsoin, että teillä olisi ollut tyhjiä. No ei se mitään. Ei niillä ollut tyhjiä tölkkejä. Ei voi mitään. Kyllä kohta nappaa. Let's go! Toi oli smootheen myynti, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mä voin 5. Ei sit saanut. Toi oli yhtä smooth. Tossa lisää tölkkejä noilla. Jos tulee awkward-tilanne jostain kohtaa, sit mä voin laittaa. Hello! I'm traveler from Sweden and so I don't know anything that's happening here and I don't have money. So I'm just hanging around, you know. Kierrettiin tosiaan äsken toi se puisto. Tämmönen stassi meillä nyt on näitä pulleja. En mä nyt sano, että se hirveen huonosti meni. Ja se meidän stassi näkyy nyt tuossa vasemmalla. Mut tiedätkö mitä? Mä oon jännittänyt, että se on pöllitty asioita. Niin muakin. Kato, näytä se stassi, se näkyy tuossa. Mennään kattoo nyt onko stashi varastettu, koska jos on oikeesti jos se on varastettu, niin me ollaan ihan kousessa. Mä lähden kotiin. Et sä voi lähteä, ei sulla oo mihin mitään mennä. Ei, mä en näe meidän tölkkejä. Otto, mä en näe niitä. Let's go! Otto! Kattokaa tätä! Ne on täällä. Oi juma! Niitä on niin paljon. Tää on sairas. Euro 55. Nyt ne ostetaan. Let's go. Elikkä me ollaan saatu jo ruoka ja patukka. Aika sairasta. Moro. Nyt mennään ruoka. Let's go. Unboxing meidän iltapalaa. Jee. Ui, kattokaa. Tossa on molemmille 1 leipä. Ota haju eka. Aika sairas. Aika hyvä. Aika sairas. Jopa... Onko liian hyvä jopa? No siis ei, mutta on aika jees. Olisiko meidän seuraava tavoite löytää yöpaikka? Se kyllä on. Ruoan jälkeen, kun me lähdettiin etsiä meidän yöpaikkaa, me pysähyttiin kattoo futispelejä ja kerrottiin yhdelle burgeripaikalle, mitä me tehdään. Ja sit tapahtui tälleen. Meille luvattiin burgerit, niin totta kai me otetaan burgerit vastaan, että shoutout Rapea Grill. Sanotaan näin, että tässä on aika nälkä jo ja aika pitkä ilta, niin pääsee istumaan ja syömään. Niin... Vaikka just syötiin, niin onhan se nyt... No ei me syöty kyllä äsken oikeastaan mitään. Niin se just, että syötiin semmoiset puolikkaat olemattomat leivät, että ei voi mitään. Mutta voidaan tässä katsella, fiilistellä mitä tuolla nyt on jälkipuheita ja syödä vähän. Noniin. Tää menee ehkä liian hyvin, mutta ne antoi meille myös tosiaan kokikset. Ota tohon chiching. Voipa makuu tosta. Onpas hyvä. Olemme päässeet meidän spotille Oton kanssa. Nyt pitää hypätä aina yli. Mä oon innoissani tästä yöstä. Meillä on aika hyvät niinku tavarat. Niin joo. Siis se Rape antoi meille vielä viltinkin. Ne sanoi, että ne tekee jotain hyvän tekeväisyyttä joulusi. Let's go. Sehän toimii tyyninä tai peittona. Nyt mä opetan teille, että miten mennä tosta yli. Mä en tarvi itse asiassa kuin 1 käden, joten kattokaa tätä. Täällä on ihan vitusti jengiä. En mä mennytkään 1 kädellä. Kattokaa kuinka ammattilainen slaidaa nuo. Ja sitten slaidaa itse. Ammattirikollinen. Näytä meille. Näyttikö hyvälle? Hei on siellä. Mun vuoro. Mä en tiedä onko tää meidän spotti sitten mujalta. Kattokaa tätä. Plus kato näitä maisemia. Jos tähän tulee. Tässä vaan. Ai tässä vaan. Joo, sit tässä on sairaat maisemat. Se on siinä. Mä laitan sun perin tähän näin. Kiitti. Oikeesti. Mä teen tossa. Mutta sä nukut tossa. Ok. Ei huono. Hyvää yötä, Rikke. Otto menee nukkumaan. Meikä pitää vahtivuoro.
Ei siinä, mä alan oikeesti pikkuhiljaa nukkumaan. Jep. Ja näin. Otto alkaa nukkumaan, meikä pitää kipinä vuoroa, eli valvoa tässä. Ja... Nyt me sit aletaan nukkua. Tää on tämmöstä ollut... No, alkuun oli semi raskasta, kun ei löytynyt oikein mitään järkevää, mutta... Nyt me ollaan täällä Oton kanssa löydetty meille hieno unipaikka, vai mitä herra Otto? Kyllähän tää maistuu, että onhan tää aika mukavaa ja luksusta, rehellisesti. Kyllä mä mieluummin tässä on sun kanssa, kun omassa sen. Ja vittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, meikä ilmoittaa, että tapahtuu jotain spessuja. Kattokaa tätä äijä. Joo, hyvä meitä pojat. Sä näet jotenkin munkille. Okay. Voitko sä mennä siihen meditoimaan? On oikeesti varmaan pakko nukkua tälleen näin, että koska sitä oli jonkin verran hyttysiä ja se on aika ikävä herätä siihen, että on paljon hyttysynpistyksiä aamulla. Tossa oli niin paljon hyttysiä, että me vaihdettiin spottiin. Tää vaihdetaan. Otolla on tyynymekan. Tyyny ja patja ja peitto. Kaikki mitä ihminen tarvii. Siinä on kyllä tyyny, patja ja peitto. Tässä voi oikeesti jopa saada ehkä unta. Ui, vitsi, tää on muuten pehmeä. No on tää oikeesti aika hyvä. Siis mä nappalen kelloa. Kello on 3:30, mutta mikä äijällä on? Siis ihan perkeleen kylmä. Ei se tulla tärisen melkein. Vaihdetaan takkivuoro. Jatketaan vielä 2,5 tuntia. Ei paha. Kello on nyt 5:15. Mulla on ihan erittäin kylmä. Otto tulee ereille. On aika kylmä. Tosiaan, että siis aika ihan tosi kylmä. Mä luulen, että on lämpöä. Joo, siis jotenkin mäkin luulen, että ei olisi ollut näin kylmä. Joo, ei olisi ollut mitään toivoa ilman tätä vilttiä. Itse asiassa nyt kun katsoo näitä meidän sänkyjä tälleitä, niin ei ne nyt ihan hirveän lämpimiltä kyllä näitä. No, joo. No, mutta ei nyt hirveän huonolta käy. Kyllä ne on aika hyvältä näyttää. Niin, se on ok, mutta ei pahalle. Ei nyt noin voi sanoa. Yys, aika jees mun mielestä. Kello on nytten 15 yli. 5:53. 5:54. Aika kauan. Kello on 6. Otto. MP. Oli niin sairas challenge. Me tehtiin se. Jee. Tää oli hullua. Mä en tiedä rehellisesti, onko Suomi valmis tähän videoon. Ei, mutta nyt kun te ootte nähnyt tän, niin olitteko valmiita? Joo, olitte sitä valmiita. Nähdään ensi videossa. Mikki vähän tärisee tossa mun vieressä, onko sillä kaikki hyvin? On.